kun mä kerroin sulle tosta, että kun mulla on niin hirveästi niitä tavaroita siellä kotona, että kato, että mitä jos mä laittaisin osan niistä pois. Ja niin. Näkee mitä tarvii. Niin. Niin justiin. Se on kyllä ihan viisasta. Tässä on sitten 10-neliöinen tila, että miltä se näyttäisi, mahtuuko sun tavarat tähän tilaan. Keksin itselleni nämä säännöt. Yhden vuoden ihmiskoe. Kaikki tavarat pois varastoon. Ja 1 tavara päivässä takaisin. Enkä saisi ostaa mitään tavaraa. Tämä on ihan tyhmä juttu siis. Sukat, kipo, tavaraa, tavaraa ja tavaraa. Vituttaa koko juttu. Ei se tavara ole mikään onnellisuuden mitta. Onko sulla kumminkin jääkaappia? Ei. Mistä saa pyöriä ostamatta? Täytyy ajatella, että mitä tarvii. Niin kun, ei se kohtuus löydy kyllä varmaan muuten. Onko sulla tyttöystävää? Ei. Se sieltä vielä puuttuu.